Ja tervetuloa Suomi-tunningin ja ladaharrastuksien ja autoharrastuksen pariin. Tänään ihmettelemme täällä lattialla, Pohjolatallin lattialla, tätä suomalaisen hitsauksen jaloa taitoa, auton kunnostuksen taitoa. Mitä ihminen tekee, että saa autoon leimaa. Kyseessähän on punainen 89 vuosimallin oleva nappisilmä Lada. On kyllä vankkaa tekua ja helmakki on vielä vankassa tikissä maalissa. Pohjakin näyttää vielä toistaiseksi olevan hyvässä kunnossa, mutta sitten tihuttelin tuossa sitten, aloin paikkailemaan näitä muiden omistajien jälkiä ja se niin suurin ihmetys on sitten niin tässä minun nokaneessa, minä vielä sitä olen näyttänyt teille, mutta kohta minä sen näytän. Tässä vaan puhun ja ihmettelen asiata, että miksi sitäkö se jos sinä niin autoa haluat harrastella ja vaikka se olisi tämmönen niin vanha Lada tai joku muu auto ja rytöruostela ja tämmönen rottaluukki, niin miksi sitä ei voi tehdä kunnolla, että miksi ei pitää ottaa puolitiehen. Aiheuttaa sitten harmia jos tulevaisuudessa joku muu eleskelee liikenteessä. Ja tämähän tosiaan meni puhtain paperein kahdesti ja meni läpi. Ja sitten niin tosiaan viime keväänä vuosi sitten aloin sitten tätä niin taas paikkailemaan, vaikka se alkoi repiä vähän tuo kuskin puoleen. Pohja alkoi repiä vähän lahoamaan, niin minä sitten aloin sitten, vaikka eihän minäkään mikään hyvä hitsari ole, niin minä päätin sitten kuitenkin ostaa hitsikonneen ja harjoitella, että no siinähän se sitten oppii, kun mitä enemmän hitsaa. Ja mitä enemmän minä sitä hitsasin, sitä enemmän minä näin, että eihän tällainen oikeasti aika hapero. No kyllähän suorattaa ja kaupat on tehty tässä sitten. Seuraava omistaja tulee hakemaan sitten, kun tuleepi hakemaan, että miten sitten tuossa on yritetty sitten entinen omistaja on kanssa yrittänyt tehdä jotakin kivaa ja se on ihan kiva, mutta sitten yhden kalja loppunut vai muuten vaan niin motivaatio loppunut, kun sitten täällä on tämmönen niin tämä on niin tämmönen mikä niin täällä on niin vanha pelti on täällä alla. Ja tämä on niin tähän turautettu ja tämä on ollut ilmeisen hyvä vielä silloin, mitä he viime katsuri on. Että ei se huomannut, että tuosta putosi tuo massa, niin minä yllätty mullekin sitten, että jää on noin tehty tuo viritelmä. Ja tosissaan tuohan on ihan perusta. Tuonnehan vesi pääsee ja se on sillä se sipuli ja se sitten on korjattavissa, sitä näköjään mun tunkilla painamassa sen läijään. No eihän se ole rälläköjä hitse tai kyllä tämä joku vielä entisöi, mutta siis tuommoinen niinkö tämä on näin voi niinkö oikeesti ei voi järjellä niinkö selittää. Ja sen minä vaan halusin sanoa tässä videopostauksen aikana sen että jos te teette jotakin, niin tehkää se kunnolla, jos teillä ei niinku motivaatio riitä niinku tekemään sitä loppuun asti, niin älkää hyvät ihmiset ainakaan sitten alkako edes tekemään. Tässä on niinku hitsattu aivan pirusti muuten ihan loppuun asti, että tuo niinku siinä on loppunut sitten ihan motivaatio, että se on pitänyt päästä kartsalle ja auto liikkeelle. Semmosta, ei siinä muuta. Tässä pystykuvaus oli päällä, niin tämä varmaan näyttää ihan mihin haluaa tämä kamera nyt, mutta mikäpä he tässä makkuillessa ja miittis. Tää olihan tämänkin auton kanssa hyvät hetket, niin kauan kun leimaa kesti. Mutta en ole aikana enää itse sitä katosta vai enkä korjaamaan. Tuulla on taaempana vähän paljon parempi ja vanhempi koppa, niin tekee siitä auto.